Moikka moi! Mä oon siis Tuulikinitsin Katarina ja mä ajattelin kertoa vähän meidän neolle kuulumisia ja kasata vähän pieniä videoklippejä yhteen, mitä on kuvannut tässä alkuvuonna ja nyt tässä ihan viime hetkinä. Joo. Aino lähti teille terveisiä, mutta hän on nyt kävi just suihkussa ja puhastelee omia juttujaan ja hän oli sillä lailla, että hän tulee videolle toisen kerran, mutta ehkäpä näette vilaukselta Ainoa myös tässä näissä videoklipeissä. Me myös mietittiin, että me voitaisiin kuvata semmoinen toinen osa sitten tähän meidän Q&A, eli kysymys- ja vastausvideoon, koska kysymyksiä tuli ihanan paljon. Olemme lukeneet kaikki, mä oon laittanut kaikki listaan, ja mä oon yhdistänyt joitakin kysymyksiä kyllä sit siinä sillä lailla, jos on kysytty samaa teemaa olevia, niin sillä lailla. Niin kiitämme kysymyksistä ja kiitämme kommenteista. Tehdään jatkossa tehdään toinen video kyllä tässä vielä, että se oli vähän semmoinen aikataulutettu päivä silloin kun kuvattiin. Yksi kysymys oli tästä villapaidasta, joka on mun päällä tällä hetkellä. Tää on sellainen homma, että mä oon tehnyt tähän niin kuin altussilmukoiden määrät ja sillä lailla tämän, kuinka paljon etukappaleeseen ja takakappaleeseen silmukoita niin vähän sillä omasta päästä. Ja sit mä oon katsonut sellaisesta Katian ohjeesta kuin Athenea, joka oli niinku Athenea langalle tehty semmonen mohair-tyyppinen paita. Mä en kyllä kauhean hyvin muista siitä speksejä, se oli jossain käsityölehdessä. Ja siinä oli tää niinku Raklan kuvio, niin mä otin sen siitä. Mutta tää muistuttaa tosi paljon sitä Felix-paitaa. Että tää on melkein sama, koska siinä mallipaitanakin on tällainen ruosteenpunainen, vähän tämmönen melerattu lanka, niin se on aika samankaltainen, vaikka ei olekaan täysin sama paita, mutta se on hyvin lähellä. Tää lanka on Piirtenkehrämön villanka, karstalankaa muistaakseni, ja on kyllä tykännyt tästä tosi paljon. Aluksi se tuntui vähän kutittavalta, mutta nyt mä oon kyllä ihan tottunut tähän villapaitaan. Ja tää ei ole nyppyyntynyt juurikaan, että tää on ollut aika niinku, tää on pysynyt aika hyvänä tää paita, niin on kyllä tosi jees. No mutta viime viikonloppuna meidän ystävät Ajatuksia Anni ja Siiri, eli Siirin silmukat, tuli käymään meillä täällä Helsingissä. Me käytiin lankakaupoissa. Oli tosi hauskaa kierrellä heidän kanssaan ja hengata ja neuloa yhdessä ja herkutella ja neuloa. Oli kyllä tosi kiva. Mä tein aika vähän kuitenkin sit lankaostoksia. Itselleni ostin sitten tällaista Dropsin Fiestaa tuolta Lamp & Companysta Kalliosta. Ja mä aloitin villasukat. Villasukat! Siis, ja toinenkin on näin pitkällä jo, että kyllä tää tästä. Mulla oli semmonen villasukkablokki. Semmonen villasukkakriisi, että mä en pysty tekemään villasukkaa. Et se jotenkin sit niistä piirakkasukista ei tuntunut tulevan sopivan kokosta. Ja mä en oikein saanut niitä sit tehtyä. Ja sit mä en saanut niistä fingerin vahvuudestakaan oikein tehtyä, kun mä aloitin varpaista varteen. Ja sit mulla on ollut se, että en pysty neulomaan sukkaa. Mutta tässä kuitenkin nyt sukkaa on. Ja toinen on jo valmis, että kyllä tästä sukat tulee, että kyllä musta löytyy myös se sukanneuloja selvästikin. Että ei tässä mitään. Ja tää langan väri on, muistaakseni tää oli 3-3. Joo, 3-3 graffiti tai grafiitti. Ja musta oli jotenkin ihanan tämmönen synkkä. Ja sitten, kun mä olin ostanut tätä lankaa aikaisemmin Ainolle, mutta semmosessa hempeässä sävyssä, olisikohan se ollut 14 ja joku Satu, sen värin nimi. Ja sit Aino teki niistä itselleen sukat. Ja sitten viikonloppuna me puhuttiin sellaista asiaa, kun Anni muisti semmoisen jutun, että olisiko Villametsän 2 tyypillä ollut sillä, että heillä olisi niin kuin samanlaiset paidat,
Voi, että toivottavasti mä en ihan puhu ihan puuta heinää, mutta samanlaiset neulotut paidat. Ja sitten heillä oli eri väriset. Ja sitten oli tässä niin kuin heillä muistutuksena toisesta tavallaan sitten muutama silmukka sitä toisen väriä. Niin sitten täytyy sitten jossain meidän valmistuneiden neulumusten jaksossa esitellä sitä, että tähän on merkitty, että tähän tulee sitten sillä Ainon vaalealla, hempeällä sävyllä silmukoidaan sydän. Ja Aino teki tällä mustalla sitten hänen sukkiinsa sydämet. Niin, okei, vähän ällösöpöä, mutta tällaisia juttuja. Niin heiltä inspiroituneena siitä, että musta oli jotenkin ihana ajatus, että silleen muutama silmukka toisen väriä sit kanssa siinä, niin se oli musta tosi kiva ajatus. Niin heiltä inspiroiduimme sitten tähän, että sukkiin tulee sydämet toisistamme, toistemme väreistä. Ja sitten mä muistin, että mulla on näyttämättä teille videoklippejä, kun käytiin vuodenvaihteessa tammikuun alussa. Mä en ihan tarkkaan muista, mikä päivä se nyt oli, mutta käytiin Turussa Ilossa, mä ja Aino ja Anni, ja mä vähän kuvasin siellä. Ja mulla tuli siellä ajatus, kun Anni on suunnitellut tämän vaniljapipon, että mä voisin tehdä sen. Mä olin ostanut sen ohjeen häneltä aikaisemmin, ja mä ajattelin, että pitäisikö kokeilla. Mä oon tosi paskeri ihminen, mutta sit mä ajattelin, että ehkä mä voisin. Niin tässä on muutama klippi sieltä. Mä tässä mallailen Annin suunnittelemaa pipoa. Mä oon tää suunnittelija itekin. Lankaostoksilla ja sain sovittaa vähän. Näyttää hyvältä. Ilo on kyllä tosi ihana lankakauppa. Et suosittelen käymään, jos Turkuun päin eksytte, että on kyllä niin paljon kaikkia ihania lankakauppoja, missä haluaisi käydä ja on ihana päästä käymään. Mutta hän on ehkä nyt näkynyt aikaisemmillakin videoilla. Ja ehkä mä esittelen tämän vielä kerran silleen niin kuin jossain valmistuneiden jaksossa. Mutta tässä on Anni käänteen eli ajatuksia Annin suunnittelema vaniljapipo. Tässä on 2 arvettan semmoista metsän vihreää sävyä. Ja sitten tässä on Isagerin silkkimohair. Ensimmäinen kerta, kun mä käytän Isagerin silkkimohairia. Ja tuli kyllä kivan tuntunen. Joo. Tosi kiva. Tosi jotenkin hauskaa. Ja sitten oli hauska nähdä nyt viikonloppunakin, kun Annilla oli taas erivärinen pipo, mitä mä en ollut nähnyt livenä. Ja sitten musta oli hauskaa, että Anni näki myös tämän livenä. Kun hän näki silloin, kun mä aloitin tämän. Niin, tällainen valmistunut pipo. Kyllä. Ja sitten ihan juuri valmistui myös nämä Jenny Ansahin puolukkalapaset. Ja tässä on semmoinen joku, tää oli niin kuin mun lankavaraston jemmoista semmoinen jokilanka, joku markettilanka, sukkalanka. Siinä ei ollut mitään kunnon väriä, olikohan tää 250 tai joku tämmönen. Niin
nämä valmistuivat. Niin tällaiset valmistui. Mulla on tämmönen vihreä setti nyt sitten. Siinä ohjeessa oli tätä mallikertaa 3 kertaa, mutta mun lanka oli sit eri ja tiheys eri, niin mä jatkoin tätä tänne. Niin tuli vähän erilaiset, pikkasen siis ohjeesta poikkeavat, mutta musta tästä tuli tosi ihanat. Musta on tosi kaunis tää pitsi. Et pidän kovasti. Aivan ihanat. Ja sitten tää niinku sopii tähän pipoon. Ja sit mulla oli tää, mitä mä oon pilattunut aikaisemmilla videoilla, tämä Sunday morning shawl, joka on ollut nyt kovassa käytössä. Ja siinä on myös näitä palleroita. Joo, tämmönen vihreä setti. Ihan silleen sattumalta ja niin silleen eri langat, että Nobitan 7 veljestä, sitten sitä jokilankaa sitten arvettaa Isakerin silkkimuhairiini. Joo, neulominen ei loppunut, vaikka arki koitti. Mun entinen työkaveri ja nykyisin Nobitalla markkinoinnissa työskentelevä Essi kutsui meidät Taidekoti Kirpilään Nobitan järjestämään yhteisneulonnan aloitukseen semmoisen neuleiltaan. Ja oli jotenkin tosi ihanaa. Tällaiset sukat on tässä Kirpiläsukat yhteisneulonnassa. Ja tää on sillä että tämä on nyt mainosta, kun olemme saaneet langat ja olemme saaneet ohjeen, mutta emme ole saaneet rahaa tästä, mutta näin näkyvyyden vuoksi, että mainitsen tästä asiasta, että langat on saatu. Niin siellä sai valita sitten, että minkä väristä rupeaa tekemään. Musta on jotenkin mahtava ajatus. Tässäpä muutama klippi sieltä. Se Taidekoti Kirpilä on tosi jotenkin upea paikka. En ole koskaan aikaisemmin käynyt siellä. Se sijaitsee siis Töölössä täällä Helsingissä Hesperian puiston laidalla. Ja siinä oli yli 300 neliötä tässä tämän pariskunnan vanhassa asunnossa. Että se oli koko se, oliko se 7. kerros, niin sitä heidän asuntoaan. Ja en muista, että kuinka kauan aikaa sitten tämä toinen osapuoli sitten oli jo muuttanut tästä asunnosta pois, ja koska tämä nyt museuksi oli muutettu, mutta tosi niin kuin vaikuttava. Siellä oli yli 300 taulua. Ja sitten nämä Kirpiläsukat oli niistä tauluista inspiroituneena. Oli tosi ihanaa nähdä muita neuloja, ja mä höpötin siellä niin paljon, että mä en ehtinyt kuin ihan vähän aloittaa. Ja sitten kotona nyt mä oon neulonut tämän verran tätä sukkaa. Tässä on ensimmäistä osiota tehtynä. Mä valitsin tämmöisen luonnonvalkoisen pohjavärin. Sitten mä valitsin tämmöisen tummansinisen. Ja sitten mä valitsin tämmöisen violetin. Ja sitten mä valitsin tällaisen oranssin vielä. Niin sit mä ajattelin, että niistä tulee kivat sävyt. Joo. Kyllä. Ja yhteisneulontana nyt. Aino teki aika lailla niinku tällaiset värivalinnat. Aino valitsi tämän violetin sijaan ton tumman sinisen, mikä mullakin on. Ja Aino kävi sillä, että se oli, Aino oli tehnyt sitten niinku langankierron väärässä järjestyksessä. Niin sitten Aino huomasi sen virheen kotona ja sitten hän päätti purkaa sen aloituksen. Että hänelle kävi tällä tavalla. Hän ehti tehdä koko ton pitsiresorin jo siellä happeningissä, mutta sitten hän huomasi sen virheen ja sitten hän oli silleen, että uudestaan. Joo, mutta mä olin tosi jotenkin iloinen, että pääsin sinne käymään. Että se oli tosi upea paikka ja se oli tosi ihanaa, että siellä sai neuloa missä halusi. Ja sitten musta tuli hauskaa, että Aino oli silleen, että mennään tonne, missä on toi valtava katosta roikkuva kasvi. Siellä oli siis semmoinen valtava kastinen sutipuu, jossa se sieltä katosta roikkui ja sitten sen juuret vaan oli siinä ilmassa. Et se oli aika upea kanssa sekin jotenkin. Joo. Ja sitten mä oon miettinyt paljon tällaisia niin kuin mainoksia ja kaupallisuusasioita. Niin
Me hehkutetaan tosi paljon kaikkia lankakauppoja, halutaan kierrellä ja esitellä paikkoja, mutta pääasiassa mikään ei ole siis mitenkään kaupallista yhteistyötä. Ja me sanotaan erikseen, jos on jotain kaupallista yhteistyötä. Esimerkiksi toi Novitan keissi oli sellainen, että meidät pyydettiin sinne ja saimme langat ja ohjeen, mutta sinne siis pystyi ilmoittautumaan ilmeisesti Novitan Instagram-postauksen kautta kuka tahansa ja tällä tavalla, ja rahaa emme ole saaneet, eikä mulla ollut mitään velvollisuutta mainostaa tätä asiaa, tätä yhteisneulontaa, mutta halusin kertoa, koska olen tosi innoissani siitä, että mä oon aloittamassa näinkin monimutkaiset sukat, tai siis mulle monimutkaiset sukat, koska tässä on pintakuviota ja pitsiä ja kirjaneuletta, mitkä on mulle sellaisia niin kuin uusia juttuja sukissa. Joo. Mutta me sanotaan erikseen, jos on kaupallisia yhteistöitä tai muuta tämmöisiä maksettuja mainoksia, niin jotta voitte olla tietoisia tästä meidän tavasta tehdä näitä videoita. Kyllä. Toivottavasti mä nyt sanon ihan tosi typerästi tai hassusti tai muuta, mutta aina saa kysyä, mutta pyritään sanomaan, jos on jotakin. Ja meillähän nyt ei ole ollut mitään yhteistyötä muuta kuin sit se, että me ollaan kirja-arvioon varten saatu yksi kirja, eli se Neulot-takkikirja. Olemme saaneet sen ilmaiseksi kirja-arvioina. Mutta muuten kaikki muu on ollut sellaista niin kuin omaa fiilistelyä. Mutta jos tulee jotakin mietityttää tai mitä tahansa, niin aina saa kysyä. Sinä viikonloppuna, kun Anni ja Siiri tuli meille, niin ennen kuin mä menin heitä vastaan, niin mä kävin Söstrene Kreenessä ja mä ostin sieltä tällaisen laatikon, sen muovilaatikon mun käsityötarvikkeille. Ja katsokaa, minkä värinen hän on. Hän on ihan ainon värinen. Mutta hauskaa, että päädyin ostamaan. Outoa. En mä tiedä, miksi mä nyt tän esittelen, mutta esittelen kuitenkin, koska se oli niin epämuun värinen. Mutta musta oli hauska ajatus. Siellä oli myös tällaisia kangasmerkkejä. Made with lots of love and yarn. Ja sitten handmade. Mulla on aina niin hirveät kynsilakat. I'm so sorry. Ja sit tällainen. Tässä lukee A knitted story made with lots of love and yarn for you to stay warm, cozy and cuddly. Sepöjä. Mut joo, ja sit mä ostin sieltä Söstrene Kreenestä vielä tällaiset, jos innostun tekemään jotain avaimenperä tai laukun hihna-asioita, niin tällaisia. Ja sit mä ostin myös tällaisia pieniä asioita. Aina on tällaisia, mutta mä ajattelin, että mä nyt ostan itsellenikin. Siellä on siis tommoset pienet renkaat ja sitten tämmönen pieni lukkoasia. Niin vois tehdä semmosia Progress Keeper merkkejä. Ja siis nämä oli tosi edullisia. Esimerkiksi tämäkin on 2,20 € maksanut siellä. Mutta valitettavasti näitä Söstrene Kreen liikkeitä ei ole kuin Helsingin Triplassa ja Turussa siinä. Turun keskustassa. Ja tää oli 1,26 €. Musta tuntuu, että viime aikoina on pyörinyt neulomishommat ihan älyttömästi mielessä. Ja myös, että on käynyt kaikessa neulehommissa ja lankakaupoissa ja kaikkea mahdollista. Ja katsonut paljon neulepodcasteja ja kaikkea tällaista. Mut siis tiistaina oli tää Novitan juttu, niin keskiviikkona kävin Veeran, eli Kaunis Vera Knits, Veeran kanssa tuolla Laurel Knitsin studiolla, kun hänellä oli avoimet ovet siellä.
Ja mä menin sinne sillä ajatuksella, että mä ostan vain pari vyyhtiä Ainon joulukalenteriin. No, ostin pari vyyhtiä Ainon joulukalenteriin, mutta sitten katsokaa häntä. Siis hän sukkalankaa. Tää on Super Sock DK merino sukkalankaa. Tää on värissä Red Handed, joka on ihan mun lemppareita. Musta oli hauskaa, että toi kiukkulintu oli myös ostanut tätä väriä ja sitten hänellä on myös ilmeisesti kaupallinen yhteistyö Laura Knitzin kanssa. Että hän julkaisi juurikin videon, jossa hän kertoi, että hänellä on alekoodia ja jotakin Laura Knitzin lankajuttuja, mutta tämä ei nyt liity siihen, mutta tämä liittyy siihen, että hänen kiukkulinnun videolla näin siis tätä samaa väriä, vaikka se olikin vähän eri värisen näköistä. Mutta tää on mun ihan lemppareita ja mä oon kattonut tätä siis tuolta joulukuisista Urban Fest Jaan lankafestareilta saakka. Ja silloin mä astin minivyyhdin ja nyt mä astin sitten 100 gramman DK-version siitä. Ja mä ajattelin, että mä tekisin sukat. Kerta mä nyt osaan tehdä sukkia. Ja sitten mä mietin sitä, että mä haluaisin sitten niin kuin, jonkun toisen väriset sit siihen kaveriksi, niin kuin kärjet ja resorin ja ehkä kantapään. Ja mä ostin tällaiset minivyyhdit. Tää on siis supersokkia 20 grammaa. Tää on värissä Pumpkin Party. Ja tää on siis fingerin vahvusta tämä. Mutta ostin niitä 2, että voisin laittaa kaksinkertaisena. Näin. Mutta sitten minä vähän kuulkaas kaivoin minun lankavarastoani. Ja mä löysin Neulefestari-ostoksen. Tämä on Ulrike by Anki. Tämmönen Gram DK Sock. Värissä Copper Heart. Merino, nyloni, DK-vahvusta. Ja sitten mä mietin, että jos mä yhdistäisin, että tästä tulisi kärjet, kantapää, resori. Ja kun tässä olisi niinku tää. Tää on... Okei, ehkä tää ei nyt näytä kauhean eriltä, mutta jotenkin tää sopisi paremmin kuin nää. Kun tää on niin kirkas. Sitten mä voisin säästää nää mun tonne minivyyhtien maa. Koska musta on tosi kiva, vaikka tää onkin näin kirkas. Ja huomaa heti, että tää mun paidan oranssius jotenkin haalistuu, kun tässä on tämmönen näin kirkas vieressä. Ja sit toi niinku, kaikki mun näyttää vähän haalealta, kun on näin ihana kirkas tää minivyyhti. Mut tällaiset ostokset oli sit kuitenkin. Mut onhan se aika silleen idealistista mennä lankavärjärin illan istujaisiin avoimiin oviin, miksi te pitäisi sanoa. Ja sit olla silleen, ostan vain pari minivyyhtiä. Kun sit näki ton, mitä on katsellut sitten niinku aikaisemminkin. Niin joo. Ja sit sellainen homma, että mua on pikkasen stressannut se vipit valmiiksi haaste, koska musta tuntuu, että mä en saa mitään valmiiksi, kaikki saa ihan älyttömästi valmiiksi, mutta mä päätin ottaa rennosti ja mä oon aloittanut uutta. Muun muassa noi sukat, mutta ne sukat on aika pian valmiit. Mut sit mulla on tosiaan teossa sit tämmönen niinku, mun tämmöisten pienten välipalaprojektien aika. Tää on Sofie-huivia tästä sähkön sinisestä, josta puhuin jollakin videolla. Tää on tätä Chaos Yarn Organic Soft Merino, 100% merino. 50 grammassa on 225 metriä. Tää on aika ohutta. Hitaammin tätä pientä huivia. Tää on väri Electric. Niin. Joo. Ja sit mä tiedän, jos seuraatte meitä Instagramissa Syystuuli Knits, niin mä oon sinne jakanut kaikki asuinspiraatioasioita. Ja mua kiinnostaisi niinku pukeutuminen. Siis se, että miten mä voisin yhdistellä kaikkia mun eri neuleita. Ja miten mä voisin tehdä erilaisia asusteita. Miten käyttää jotain eri värejä. Niin mulla on tällainen vaihe siellä, että mä jaan sinne kaikki inspiroivia juttuja. Niin tää on nyt ihan uusi kokeilu. Tällaiset pikakuulumiset. Mitä sulle kuuluu? Onks jo kevättä rinnassa, kevät fiilistää?
meneillään. Mulla on vielä kyllä tälleen niinku neuletakki ja nämä niinku asusteasiat, huivit, pipot ja tällaiset vielä mielessä ja sukat. Kyllä. Mutta jätä ihmeessä kommenttia, että mitäs sulle kuuluu ja mitä suunnitelmia on nyt tässä, kun vaihtuu maaliskuulle ja lähennymme kevättä, kuulkaas. Jotenkin musta se on ihanaa, mä rakastan kevättä. Joo. Mut hei, nähdään taas ensi videolla. Kiitos kun katsoit. Moikka!